No niin, Joonas Räsänen, paripujottelun SM-voittaja. Minkälainen sun viikonloppu on ollut? No vaihtelevaa, että on tullut onnistumisia ja sitten vähän pieniä pettymyksiä, mutta kaiken kaikkiaan ihan hyvä viikonloppu. Sä voitit tuossa FIS-kilpailun perjantaina ja sitten olit eilen 3. miesten SM-kisoissa. Mitenkä sä kuvailisit, että sun kausi on tähän mennessä mennyt? No aika haastava kausi ollut, että reeneissä tullut tosi iso askel eteenpäin, mutta sitten ei ole saanut kisoihin oikein. Hyviä väliaikoja ollut siellä täällä, mutta ei ole saanut oikein sitä lopullista läpimurtoa tehtyä, mutta no, vaikea sanoa. Mutta oot kuitenkin tyytyväinen tähän Rukan viikonloppuun, että paripujottelun SM-voitto tuli ja se on hieno meriitti ja sitten eilen 3. SM-kisoissa. No joo, eilisesti jäi vähän hampaankoloa ja tänään oli sit ihan hyvä tommonen comeback, että ihan tyytyväinen jo. Ei ollut ihan täyspotti, mutta jotain jäi kotiin vietäväksi. Okei, miten nyt tästä eteenpäin, että onko sä nyt menossa Ylläkselle ja siellä on jotkut kisat vai mitenkä sun kevät jatkuu? Joo, mennään Rolloon nyt tossa, siinä on pari puikkokisaa, pitäisi olla ainakin mun tietojen mukaan, ja sitten Ylläkselle ja tehdään suurpujottelu kautta vauhti comeback monen vuoden jälkeen ja sitten reenataan siinä ja sitten laitetaan kausipaketti. Elikkä vappuun asti vielä lasketaan ja sitten sen jälkeen breakille. Joo, ja sitten on Räsä Spring Camp levillä, että sinne vaan kaikki junnut. Okei, kiitos paljon sulle. Hei, kiitti Viki.